Hoping to get out of this hellscape. Well, there's more to come. We're only at the outer circle of destruction and hate. We march out the gate. Sinners and ground level traitors further down. Explore dining sound. I wouldn't advise it, but if you want to stay, okay, I'll show you the way. காலை அடுக்கை விக்னேஸ்வர பூஜை தொடர்ந்து கணபதி ஹோமம் நவக்கிரக பிரதி போன்ற விஷயங்கள்லாம் ரொம்ப சிறப்பாக நடைபெற்று விநாயகர்கிட்ட அனுமதி வாங்கி பிறகு அம்பாள்கிட்ட அனுமதி வாங்கி அவங்களிடம் And I really could use a drink at the moment. That's the tea house, which I hope is open. The good part about Scandinavian country. Okei, tilanne on seuraava. Mä oon saapunut Penangeen ja mä en pääse tsekkaamaan hostelleen vielä pari tuntia. Tää mä nyt pyörin jossain rannun kaduilla. Mulla ei vettä, mun pitää löytää kauppa. Bam! Salamia tulee taivaalta. Bro, mun kaljateppu tuulessa tonne viemäriin. Ja nyt mä oon täällä. Niin. En tiedä missä täällä on, mutta hei, tänne mennään. Tossa meni jossain kana äsken. Ehkä kana vie mut oikeaan paikkaan. Jotain mitä ne on semmosia meduusoita. Meduusoita, jotka purimaa perseestä. Itse asiassa koko kehosta. Man, look at this.
Baby lizard. Hello. Vitsi, pitäisikö kivetä tuohon kivelle, koska kuuluu. Niin se vaan kävi asettamaan oloja släbäät tosta släbäreillä. Ei näe kamerassa, mutta se on aika tiukka kulma. Oh my god, look who it is. My brother. Hello. Nyt lähtetään uhkaavasti tuommoista apinalaumaa. Tässä on meidän bounceri. Aivan. On vähän aggressiivisempaa mitä mä odotin. Myönnän, että pikkasen pelotti. Jawel. Oi, oi, oi. Saa solkävinä. Palaut just skootterin mä ajoin tuolta toista kaupungista. Tajusin se just kun mä lähdin matkaan, että hemmetti. Tuolla on aika lähellä horisontissa aika mielettömät ukkospilvet. Sitten vietetään ekaa iltaa Kuchingassa. En tiedä yhtään mitä täällä kaupungissa on, mutta sitä mitä minä tiedän täällä olevan on kaikennäköisiä kuulutuksia. There it goes.
joenrantaa varmaan 1,5 kilometriä. Siinä tuli matkalla vastaan kourallinen ihmisiä. Kaikki on tuolla Ramadania viettämässä. Tää on ihan aamukaupunki. Our young generation to discover the rich history, culture, and heritage of the Chinese community. Paljon tulee semmosia fiiliksiä, että haluaa himaa täältä. Näkymät ja merelle ja toivoin, että tää lokaation vaihto toisi mulle lisää energiaa, mutta toistaiseksi efekti on ollut hyvinkin päinvastainen. Mitäs tää on sitä Amogus? Se käärme. Näet. SpongeBob SquarePants. Tästä on vähän semmonen tragikoominen mesta. Sataa aika rankasti. Huonot säkä. Mulla oli plääninä käydä tänään tuo viidakkovaelluksella, mutta voi olla, että se jää haaveeksi. Sen verran mutaista varmaan liukasta. Mä en millään jaksaisi nyt hemmetti hammasarjata noita mun lenkkareita taas. Se on sen verran työläs prosessi ja kesti niin kauan kuivua, että nuo kengät alkoi vähän haisee, niin mä luulen, että round 2 niille voisi olla aika fataali. Ensimmäinen vesistön ylitys. Tämän kokoisia nää köynyt täällä. Löytyi iso boulderi. Tekis mieli vähän tsekkaa, että olisiko se joku reitti. Tuolta. Joo. Ei oo reitti. Otetaan hölmöä riskejä keskellä viidakkoa. Let's go.
pystynyt dallailemaan 4 kaista motorilla, kun ei täällä hemmetin kaupungissa ole suojateitä. Tää on siis jankoisessa Amerikassa. Mun pitäisi päästä tonne kadun yli massiiviseen ostoskompleksiin ja tässä on välissä tämmönen 6 kaistan motoria, ei mitään tapaa ylittää sitä, joten niin kuin kuka tahansa muu järkevä ihminen tekisi. Ois mahtunut tohon väliin. KFC Starbucks. Mä en nyt jaksa ruokamyrkytystä tähän reissun loppuun. Singapore hivelee. Mä oon nyt matkalla raamenimestaan, josta toivottavasti saa vähän vähemmän rasvasta raamenia, jotta mun vatsa kestää sen. Sain Australialta lainaan umbrellan, sen alla nyt ollaan. Ja nautitaan ainakin teoreettisesta kuivuudesta vielä hetken aikaa. Tämmöstä tää arki ilmeisesti on Singaporen kaupungissa. Tässä vedetään viimeistä kävelyä. Ei tästä kyllä tässä kohtaa tule enää mitään, että mennään tonne. Excuse me. Jengi ottaa kuvia täällä. Näköjään hieno katu. En mä jaksais katsella, fuck it. Väärinpäin. Mistäs tänne mennään? Ai niin, hemmätty tämähän on... Täällähän mennään oikealla puolella eteenpäin.